Tervetuloa hyvät huippu-urheilun ystävät seuraamaan suoraa lähetystä Joogan maailmanmestaruuskisoista täältä Puolan Katowicesta. Tänään siis vuorossa naisten avoin sarja, jossa tietysti myös suomalaisedustusta meidän oma pihtiputaan Mari Aarnikki, Keski-Suomen Keiju Pöykä, maatalouslomittaja 38-vuotias, 156-senttinen, 105-kiloinen, joogan lupauksemme. Mukana tänään siis yhteensä 18 kilpailijaa 18 maasta. Tänään taistellaan ihan normaalilla puulattialla. Tämä areenahan on ollut myös lentopallon arvokisojen näyttämänä. Katsojakapasiteetti useita tuhansia. Nyt ei ihan niin paljon ole paikalle väkeä saapunut, arvioisin noin nopeasti yleisöä olevan. No, riippuu nyt vähän miten tuon laskee, jos nuo päädytkin lasketaan, niin arvioisin, että noin 40. Mutta tunnelmaa nostaa mukavasti arvokisa-fiilinki. Kilpailijat aloittivat siis jo istuntonsa noin vartti sitten, kun Suomen sinivalkoisessa joogaava Mari Aarnikkikin rojahti parketille. Suurin osa kisaajista, Mari Aarnikki mukaan lukien, hamuavat mitaleita normaalissa lootusasennossa. Mutta monenmoista täällä näkyy. Esimerkiksi puolustuva maailmanmestari Espanjan Mona Jiménez Marin siinä juuri vääntäytyy aivan omituisille sykkyreille, jalat niskan takana vilkuilee ympärilleen, että huomaavatko kaikki. Tuosta tulee arvostelutuomareilta pisteitä. Todella nykyjoogamainen taktiikka. Mitäs nyt siellä romanian kilpailijan ympärillä liikehditään? Näyttää siltä, että romanialaisnainen on turvautunut niin sanottuun leijaan. Nyt sinne menee päätuomarikin ja näyttää kyllä. Kyllä, keltainen kortti piereskelystä. Selvisi kuitenkin keltaisella, ilmeisesti ei ollut kovin pahan hajuinen. Siinä nyt vieressä kanssakilpailijat antavat asian olla ja jatkavat kamppailuaan. Muistamme tietysti Euroopan mestaruuskisoista, kun meidän omalla juokakonkarillamme Kiimingin Terttu Harjumäki Törmäisellä tuollaisessa taaksepäin kuperkeikka siirtymävaiheessa rysähti paska tousuun ja siitä tietysti suora punainen. Mutta nyt suomalaisedustajana siis Pöykä, joka röhnöttää tukevan näköisessä asennossa. Nyt näyttää kuitenkin siltä, että siinä Mari Aarnikin suupielestä valuu kuolaa. Kyllä, hän on nukahtanut. Nyt ei olisi kyllä varoitukseen varaa. Tämä on aina kyllä. Tiedetään, että tämä on Mari Aarnikin ongelma. Vaikka maailmanmestaruudesta taistellaan sinivalkoisissa trikoissa, niin ei muka hereillä pysytä. Tule pois sieltä, Mari Aarnikki. No, meidän edustajamme hiukan siinä suoristaa joogakypäräänsä, niin kuin joku tollo, ja tavoittelee uudelleen kilpailujooga-asentoa.